Mitä mieltä olet syksystä? Millaista aikaa? Onko se huojentavaa aikaa vai? Sehän on ihanaa aikaa. Parasta aikaa. Ensimmäisenä sallittu kaipaus. Kesä on viimein ohi. Kesä on viimein ohi. On taas aika. Sano puille. Päästäkää irti. Kerro myös meille. Hellittäkää, hengittäkää, nojatkaa ja luopukaa. Antakaa painovoiman madaltaa. Joka on vihainen, saa avata nyrkkinsä. joka on riidoissa, Saa nostaa käsensä. joka on Syytetty, saa nostaa kätensä. joka on Uupunut, saa sulkea silmänsä. Anna pöydällä olevan sitruunan kuivahtaa kokoon, kurtistua, kovettua, antaumuksella nahistua, käpertyä, natura morta. Joka on ruhjottu, saa olla romuna. Joka on lytätty, saa jäädä makaamaan. joka on Petetty, saa kaiken unohtaa. Joka on jätetty, saa ikävöidä. Leijailla irtipäästettyjen joukoissa, painautua tuulta vasten, itkeä sateeseen, nauraa sateeseen. Joka on suumussa, saa haihtua ilmaksi. Joka on ilmaa, saa tiedä. usvaksi. Joka on usvaa, saa nousta pilveksi. Joka on pilvenä, saa sataa lumena. Kesä on viimein ohi. Gaseeli on persialainen runomuoto. Ja nyt esimerkki siitä, pulpahdus. Kala syö sanan, Joka peilityyneen pulpahtaa. tyyli on Mieli, jonka pintaan sana pulpahtaa. sana on rakkaus, Joka valtaa meidät yllättäen. suuri on rakkaus. Sieltä täältä esipulpahtaa. Rakkaus on kaunis, loikkii yli puron eloisan, katsoo kun veteen. Oman rakkaan kuva pulpahtaa, kaunis on tuuli. Riepo eksyy, väsy, unohtuu, tuuli on hiljaa, kunnes jostain jälleen pulpahtaa. Iltaisin tunnen, kuinka kiire sekä ahdistus jyräävät mielen. Pyydän, että rauha pulpahtaa. Vanha jää taakseen. Uudesta nyt saanko iloita. Valo ja varjo. Syyllisyyden musta pulpahtaa. Rauhaton sydän
Tule rakas viimein uniini, sydän saa rauhan. Kasvosi kun unen pulpahtaa, sinut untapaan. Raskas musta silloin unohtuu, rakkaani olet. Sydämessä ilo pulpahtaa. Vesi kun kiehuu, käsi pesee, pilkkoo porkkanaa. Vihanneskeitto kattilassa kohta pulpahtaa. Perunajauhot, marjat, vesi, anna kiehahtaa. Kisseli mummon kattilassa jälleen pulpahtaa. Paloni esiin, ohraa, vehnää, kauraa, jyviä sormeen kun leikkaat. Suusta kirosana pulpahtaa, leipää kun leikkaat. Kova kuori viimein murenee, tuulikki kauko, teidän murut ulos pulpahtaa.